Läskyt vaan lentelee mukavasti. Tässä aamun maisemia. Taitaa tulla aika kaunis päivä tänään. Luvattiin kyllä vessaa, että, mutta no, nopeasti se muuttuu, mutta toivotaan parasta, pelätään pahinta. Aurinkoista ja varmaan suhteellisen lämmintä myös luvattu. En ole päässyt säätiedotuksia katselemaan, kun toi nettiyhteys on vähän semmoinen, että tämäkin video saattaa kestää, kun tämä upataan sitten. Mutta kai se jossain kohtaa sinne tulee. Saavuin tänne Raajärvelle nyt sitten tänä aamuna ja tässä heti kotosissa tunnelmissa hylätyssä tornissa ja eihän siinä mitään, tuli syötyä vähän aamupalaa tuossa äskettäin ja ihan vaan tässä katselulla alkukatselmuksia ennen kuin menen leiriä tekemään yhtään mihinkään, että täältä on porot lähtenyt pois, täällä ei ole poroja enää näkyvissä ollenkaan ja aidat on purettu, mutta ei se mitään haittaa. Sen sijaan tänne on ilmestynyt polttopuita, nuoriso on käynyt täällä yrittämässä nuotiota. Sytytyspaloja on paketillinen ja huonosti palaneita puita, jotka on levitelty pitkin pihaa. Että, no, tossa on ainakin, tossa on puita useita ja sitten tossa on ihan uusia kuivia. Nyt on tällä kertaa on turvakengät jalassa, joten täällä on ihan turvallista kävellä. Täällähän on nauluja sun muita kaikkea asbestipaskaa, että semmoista. Ai että kun toi lämmittää mukavasti toi mollukka. Mites me saatais oikein tää homma kuvaan? Näkyykö tästä yhtään mitään? Mennään tähän. Joo. Tämmönen meininki. 630 kilometriä on nyt urauteltu yön aikana ja taidan valvoa tämän päivän, niin pysyn sitten päivärytmissä sopivasti ja rakentelen leiriä päivän ja tutkiskelen lähimestoja, niin siinähän sitä ohjelmaa ihan kyllikseen tälle päivälle ja näin poispäin. Tossa olisi muuten narua tossa, mä en tiedä mikä järki toskin on niinku, ei kyllä passaa heilutella, että sieltä ei tuu alas mitään. Tässä olisi kunnon vaijeria. Narua olisi tossa. Ei tainnut viime kerralla olla vielä. Täällä on vähän paikat muuttunut. Tänne on alkoholitölkkejä ilmestynyt. Pantillisia tosin ihan täysin. Ja tänne on tullut tämmönen. Tuolla on muuten hei lisää narua. Tostahan saa pyykkinarun vaikka tehty. Toi on kyllä varmaan ollut viime kerralla myös. Sehän on ihan hyvää narua. Pitää nyt muistaa, jos tarvii, niin tässä on sitten. Tää oikeastaan melkein kannattaisi varmaan ottaa koko hässäkkä ehkä, niin siinä retkeilyyn aatelle on hyvä. Hyvä juttu ja tämmöstä. Raajärvellä paistaa aina aurinko. Aina kun tänne tulee, niin tää on niin kotoisa vastaanotto täällä, että näin poispäin. Joo, ei siinä mitään erikoista. Mie laittelee vilmien pätkää, kun tässä hommat kehittyy ja näin poispäin. Et tämmönen alku ihmettely lähinnä tässä Leviäselän luona. Ai, on se ihana. Ihana, kun se lämmittää. Mä olin niin kylmissäni taas kuule, kun mie tänne tuli ja nälissäni ja joka paikka ihan selkä on paskana ja jalat ja kaikki, että no, kai ne siitä vetristyy taas. On pari viikkoa ajamatta tuolla mopedilla, niin kyllä se hyvin toimi tuo retro, kyllä ei mitään vikaa. Hienosti toimii. Metsien miehelle terveisiä, tervetuloa Raajärvelle viikonloppuna. Odotan miestä tänne sitten Mie laittelen tänne paikat valmiiksi, leirit valmiiksi ja kierretään sitten näitä paikkoja vähän tarkemmin, että siinä mitään. Tämmöstä tällä kertaa, jatketaan näillä. Aloitellaan huomenna uutta viikkoa tässä lepposasti ja toivotaan, että keli pysyy tämmöisenä eikä pilveä sitten kauheasti tulisi sekaan, niin se olisi ihan hyvä homma, että näillä mennään.